Moi vaan kaikki, Soissakeri taas täällä ja tänään me jatketaan At Dead of Nightia. Ja mä viimeksi jätin siihen, kun mä näin tytön siinä peilissä. Ja se näytti, että pitäisi mennä LG-kerrokseen, eli onkohan se kellari, jos mä oon oikein. Ja tää kompassi näköjään osoittaakin tänne. Eli mennäänpäs katsomaan, että mitä täällä kellarissa on. Ja tänään tutkitaan myös loput huoneet. 2- ja 3-kerroksessa. Okei. Kuulitteko se ton? Joku itkee. Ei, älä. Joku itkee. Onko se tässä? Tässä? Tässä on tosi kovaa. Ei. Tässä? Ei, älä nyt kokeile sitä ovea. Täällä itkee joku. No. Tämä? Ei. No. Ei. No mennään kai pois sitten tai jotain. No mennään se vaikka. Okei, Mennäänpäs takaisin. Juu, mä näin tytön kellarissa. Oletko täällä näin? Who's there? Täällä on joku. What's your name? Mikä on sun nimi? Hän on 10-vuotias. Okei. Elikkä mä voin kysyä täältä asioita, mitä mä oon nähnyt. Ja mä näen niiden vastauksen, kun mä... I saw a girl in the basement crying. Who was she? Jimmy lukitti sen kellariin. Ja alkoi varastamaan sieltä asioita. Who did the chef's hat belong to? Ketä tämä on? Okei. Why Whisky. was there a collection of whiskey bottles in one of the rooms? Okei. Entäs nämä raat piirustukset? Who drew those violent pictures? Poika piirsi ne. Mut kuka poika? Olisiko Jimmy? En tiedä. I found a bottle of turpentine and a lighter. What were they for? Okei, Jimmy näytti ne sille. Entäs This was the matkalaukut? in the shelf. Who did they belong to? Et tiedä. Entäs Why tää is there a blood-stained cloth in one of the drawers? verirätti? Siis se saattoi olla mun. Okei. Who does the sword belong to? Jimmillä oli se. Onks tää sun kukkaro kenties? Who did Charles' purse belong to? Okei. Entäs tää? Why
Tää, mä en tiedä mikä se on, joku hakkausväline. Lääke. Where did the bottle of diazepam come from? Et tiiä, mä kyllä kuulin ton. I found some trophies. Who won them? No, okei, tässä pystyy kompottaa, elikkä hän alkoi varasteleen siltä asioita, niin oisko se, kun se lukitti sen kellari, oisko se tämä? Joo, kun mä matchaan 2 vastausta, niin mä voin yrittää, että niinku, onks ne linkittääkö ne yhdessä, tai niinku, onks ne niin tänne kummituksen tarinaan. Joo. Eli When you said Jimmy stole things from you, is that connected with what you said about the pearls? Okei. Siinä on Nalle, jos mä näen oikein. Ja G-kerros. Okei. Hello? Amy meni pois näköjään. Eli Jimmy varasti sieltä rahaa. Aikuinen mies, joka varastaa lapselta rahaa. Kiva. Eli mennään kattoon G-kerrokseen, että mitäs tämä Amy, missä nytten käy. Täällä on ainakin kovaa ääntä. Okei, mihin kompassi osoittaa? Tänne. Se pyörii, onks tässä joku? Is it Amy? Ei. Apua! Okei. Oletko Amy tässä? Is it Amy? Onko se Amy? I saw you shouting to Jimmy to give your toy back. Why did he take it? Miksi hän otti sen? Eli hän antoi sen lelun takaisin, mut pilas sen kuitenkin. Eli miten se pilais sen? Olisiko se tyyli tää miekka? What you said about Jimmy? En usko, mutta Does that have anything to do with what you said about the sword? et tiedä. No mun mielestä me voitais, mikä toi ääni oli? Eli me voitais mennä niinku kattoon sitä peiliä, jos se vaikka antais meille vähän enemmän vihjeitä. Mennäänpäs katteleen. No, Jimmy, älä tee noin. Ja Amy, voisitko kertoa mulle vähän lisää? Miten me voi linkittää sen, että se pilas sun lelun kuiteski? Jotain nestettä? Oisko? Tai oikein näyttää nesteltä? Oisko se tyli... No en mä tiedä, mitä muuta nestettä mulla on. Oisko se alkoholi? Mut jos se on se alkoholi, niinku... Mennäänpäs kokeilemaan vielä sitä. Niinku... Mä en kyllä silleen usko, Amy? koska miten se pilais sen, mutta voi sitä kokeilla. Koska mitä nestettä muuta mulla olisi? What you said about Jimmy stealing your toy. Does that have anything to do with what you said about the whiskey bottles? Aha, ei. Mitä muuta mulla on täällä? Hetkinen. Tää turpentine ja lighter. Siis toi on jotain nestettä. Niin, onko se niinku tämä? Ja sitten tämä.
What you said about Jimmy stealing your toy, does that have something to do with what you said about the turpentine lighter? Okei. Nyt sen naalan päällä laitetaan sitä. Ykköskerros. Ja Amy meni äänistä päätellen pois. Okei, se laittoi sitä ihme nestettä, mikä on. Se näytti mulle ykköskerroksen, mutta me ei ole vielä tutkittu kakkosta ja kolmosta, niin käydään niissä ennen kuin mennään jatkamaan tätä Amyn tätä juttua. Musta muuten tuntuu nyt sille, että Jimmy on aika aktiivinen, koska me saatiin tosilleen eteenpäin tai jotain. En ole varma siis, mutta veikkaisin vahvasti. Aha, liian pimeää. No, ei mennä sit sinne. Liian pimeää, me ei päästä täällä kakkoskerrokseen. No onks kolmoskerros sit samanlainen? Toivottavasti ei. Toivottavasti ei ole. Oikeesti. Eli mennään vaikka tänne. Mennään tänne. Rikkinäisiä peilejä. Kukas ne on rikkonut? Mä oikeesti toivon, että Jimmy ei tuu tänne. Ei! Pimeää. Mun piti katsoa, että oliks täällä ketään tai mitään. Ei, mene sinne. Liian pimeää. No ei sit mennä. Mä oikeesti ahistaa nyt jonkin verran, että jos Jimmy on täällä. Mulla on jo toi peili. Mä en tarvii sitä. Aha! Sormus. Mä oikeesti pelottaa, jos Jimmy tulee tänne. Ei oo mitään. Ja mulla on jo kompassi. Joo, mä huomasin. Mene sinne. Tekin näitte sen, ihan varmana näitte. Tuleeko se tänne? Mä kuulen askeleita. Mä en oo täällä. Siis tässä olisi hyvä olla kuulokkeet, mutta kun mulla ei nyt ole kuulokkeita. Apua. Joo, ei tarvinnut muistuttaa, että Jimmy on taas samassa kerroksessa. Mä huomasin sen. Itse asiassa kokeillaan yhtä juttua. Huudetaan Jimmyä. Hei! Tuletko tänne? Älä tuu tänne. Mun pitäis päästä sinne ykköseen.
Ei ne kuulu. Se tietää, että mä oon täällä. Mitä sä sanoit? Kokeillaan vielä kerta. I'm here. I'm here. No mitä? Haluatko tulla tänne päin? Kuulen askeleita. En mä tiedä. Eiku itse asiassa hetkinen. En mä tiedä, mä teen jolot. Nyt mä varmaan kuolen. Mene ykköskerrokseen! Toi oli pelottavaa. Nyt äkkiä sinne minne kompassi osoittaa. Mä en halua juosta täällä Jimin kaa hippaa ihan oikeesti. Ja miettikää, kun tää ykköskerros on paljon isompi kuin kolmonen. Ole, kompassi, minne päin? Tänne. Okei, mennään tänne. Tänne päin. Niin, mitä se on täällä nyt jo? Mene sinne. Miten se on täällä nyt jo? Mene vessaan! Mene! Mä en oo täällä! Jimmy, mä en oo täällä! Vessa on viimeinen paikka, mihin kukaan menisi! Ei, mä en oo täällä! Mene pois! Okei. Okay. Oikeesti mä sain joku ruikkuhalvauksen täällä oikeesti. Siis mä yritin päästä sinne, missä Amy on, mutta ei. Okei. Okay. Me nähdään nyt ekaa kertaa Jimmyä täällä silleen niinku käytävillä ja niin edespäin. Mut okei. Okay. Tehdään näin. Mä tallennan. Ja jatketaan ensi kerralla, koska 7% complete. 7%. Okei. Eli tehdään niin, että jatketaan ensi kerralla, koska jatketaan ensi kerralla. Kiitos kun katsoitte, toivottavasti tykkäsitte ja painakaa siis peukku, jos tykkäsitte ja tilatkaa mun kanavani ja nähdään ensi videossa. Heippa!